yleensä mun leikitkin oli sitä naapureiden kauhuksi tai naapurin lasten kauhuksi. Mä aina halusin leikkiä laulajaa ja tota näin. Esitin leikkimökin katolla lailla kinnusta. Pitäis dokaa, pitäis vaihtaa vaatteet. Lopettaa laittaa nyt vaihteenne. Sydämellisesti tervetuloa tänne meidän konserttiin. Aloitettiin semmoisella laululla, jonka nimi on Rakkaus on on. Tän seuraavan biisin nimi on Omia aikoja. See
mun isoisä Michele Orlando oli kaupunginorkesterin huilisti ja päätoiminen muusikko ja säveltäjä. Opetti myös Sibelius Akatemiassa ja sitten hänellä oli oma puhalinkvintetti. Mä en ollut 6 ihan täyttänyt, kun mun isoisä kuoli, mutta me oltiin todella läheisiä ja isoisä nukkui pitkään. Hän oli yleensä joka ilta aina konsertissa ja tuli myöhään junalla kotiin viimeisellä junalla. Ja mä olin paljon mummolassa siihen aikaan ja mä sain herättää aina hänet sitten tuossa 10-11 ajoissa. Sain mennä hänen vatsansa päälle hyppimään. Kuka laivat sulti suojattuihinsa tammiin? Kuka köydet sitajalla muuttajiin? Mikä merimiehen pään saa alas painumaan? Vaikka sielu vaatii purjeen nostamaan. Mä tähän yöhön menen yli synkän vesilanteen. Huomiseen. Joku vannoi vielä tumman pilven nousevan. Joku vannoi vielä tuulten muuttuvan. Minä väsyin näihin uuniin kuolleen satamaan. Tiedän, että turhaan odotan. Mä tähän yöhön menen yli synkän. Kaikenlaisia sekalaisia hommia, harrastin musiikkia kovasti ja
Sitten oli semmoinen harrastelijabändi myös, missä mä lauloin. Mä olin kenkäkaupassa töissä ja välillä mä pakkasin lamppuja Airamin lampputehtaalla ja kaikkea semmoista henkeni pitimiksi. 1973 me tehtiin mun ensimmäinen LP-levy, jossa oli tuottajana Otto Donner ja muusikkoina oli sitten Wigwamin kundit siellä taustalla. Mun ensimmäiset julkaistut sävellykset on muistaakseni Siivet Saan levyllä 78 ilmestyneellä levyllä. Ja nyt vuosien myötä mä oon rohkaistunut yhä enemmän säveltämään ja viime levyillä sanotaan, että on jo ollut ja suurin piirtein puolet mun biisejä ja puolet Samin biisejä. Tehdään myös kimpassa sävellyksiä. Why?
Pitäisiköhän me miettiä joku ylimääräinen biisi vielä tähän settiin? Me ollaan tavattu Samin kanssa sillä tavalla, että mulla on, mä olin mun bändin kanssa keikalla kulttuuritalolla ja Sami tuli katsomaan sinne. Siitä se lähti itse asiassa sitten aikamoisella vauhdilla. Parin kuukauden kuluttua siitä me jo asuttiin yhdessä ja tää oli kesällä ja joulukuussa me mentiin sitten jo naimisiin. Ja sitten heinäkuussa meille syntyi jo Samuli poika. Jos tietää. No, mä oon joutunut tämän urani aikana tekemään myös jossain vaiheessa, varsinkin silloin kun lapset oli pieniä, hyvin paljon studioduunia, joka on sitten käsittänyt levyjen taustalaulamista, kuoroissa laulamista ja mainoksissa laulamista. Se on ollut kuitenkin meille hirveän tärkeää. Se on ollut ihan elintärkeää, että perhe on saanut leipää jossain vaiheessa. Mutta ilman muuta, samalla kun se on ollut kasvattavaa monessakin mielessä, niin se on ollut myöskin hirveän raskasta ja repivää. Koska mä oon äiti, kahden lapsen äiti ja perhe ja sitten tämä oma ura, joka on luonnollisesti tärkeintä ja vaatii paljon aikaa ja keskittymistä, niin sitten kun siinä on tämmöinen kolmas elementti mukana, joka vei todella paljon aikaa muuta jossain vaiheessa, niin koin sen kyllä mahdottoman raskaana samalla, vaikka siitä elantoa sitten saikin.
Kiitos. Tulitikusta kertoo sitten tämä seuraava laulu. Sitten ilman itin sammuttaa.
No hirveän vaikea sanoa, siis, että miten paljon tämmöisiin johonkin hirveän suuriin kysymyksiin pystyisi vaikuttamaan, mutta se, että ainakin mä oon saanut kirjeitä ihmisiltä, että monet biisit on auttanut ihmisiä jossain omassa henkilökohtaisessa kriisissä. Ja monet sanoo käyneensä läpi jonkun elämänsä kriisin tosiaan jonkun määrätyn biisin kanssa. Ja mä oon saanut kyllä todella koskettavia ja liikuttavia kirjeitä. Ja jokainen on niistä kyllä liikauttanut mun sydäntä. Oh,
No ilman muuta konfliktitilanteita syntyy aina silloin tällöin. Se on ihan selvä, kun on paljon yhdessä ja meillä on kummallakin aikamoinen oma tahto. Mutta sitten toisaalta taas täytyy sanoa, että kyllä ne varmaan ne pluspuolet painaa paljon enemmän, että kuitenkin on ihminen vieressä, joka ymmärtää tämän duunin kiemurat ja koukerot, niin se tietysti auttaa ihan suunnattomasti.
Jos olet ihan vireessä, sä saat tullaan kuulostaa siksi vähän epävireessä. Jos mittareilla katsotaan, se on no ilman muuta se on hienointa laulajana urani aikana se, että mä oon kuitenkin saanut tehdä just sitä musaa, mitä mä oon kulloinkin halunnut tehdä. Että mulle ei ole taiteellisesti asetettu mitään ehtoja, että mä oon saanut levyttää kuitenkin aina sitä matskua just, mitä mä oon halunnut ja semmoisia biisejä, kun on tuntunut hyvälle. Et se on ilman muuta se semmoinen tärkein asia ollut mulle. Niin me ollaan kaikki tuolla keskustasta neljältä. Tuutte kuitenkin autolla, joudutte tulla.